Okei, tänään tosiaan tarkoituksena puhua vähän Instagram Reelsistä. Instagram Reels on lyhyiden videoiden jakamisen tarkoitettu ominaisuus Instagram-sovelluksessa. Ja se on Instagramin vastaus tällaisiin suosittuihin lyhytvideosovelluksiin, kuten TikTokiin. Ja tähän ehkä hyvä vielä mainita, että esimerkiksi YouTube on hiljattain myös, ehkä olisiko se vuoden tai vuosi kaksi sitten, ottanut myös käyttöön tämmöisen YouTube Shorts-nimisen ominaisuuden YouTuben sisällä. Ja hekin on tavallaan tajunnut sen, että nämä lyhyet videot on nyt tätä päivää ja nyt se kilpailu on aika kovaa näiden keskuudessa. Ja Instagram Reels mahdollistaa käyttäjien luoda enintään 90 sekunnin mittaisia videoita, jotka voisivat sisältää musiikkia, erilaisia tehosteita, tekstiä ja muita luovia elementtejä. Ja toisin kuin Story, niin Reels jää pysyvästi omaan profiiliin ja jatkaa sitten näin ollen katselukertojen kerryttämistä myös sen julkaisuvuorokauden jälkeen. Ja sitten toinen tärkeä slaidi, niin mitkä tekijät vaikuttavat algoritmiin? Tämä on tietenkin aina se, mitä pohditaan, kun tehdään jotakin uutta tai kokeillaan ja pohditaan sisältösuunnitelmia. Toisin kuin TikTokissa halutaan sitä autenttista sisältöä mahdollisimman pienellä kalustolla ja semmoista niin kuin tavallaan maanläheistä, niin Instagram itse asiassa arvostaa laatua. Se ei tarkoita, että meidän pitää niin kuin ottaa välttämättä niin kuin parhaat kalustot käyttöön, jotta me saadaan niin kuin hyvä video. Kuten mä äsken näytin, tuo Aleksin video on saanut loistavan määrän katseluja, vaikka se on tehty puhelimella. Mutta ehkä sillä laadulla myös tarkoittaa sitä, että kuvataan niin kuin, staattista videoa, kamera ei vaikka tärise tai tuulen vihma ei käy siihen puhelimen mikrofoniin, kun sitä tallennetaan. Että tällaisia niin kuin pieniä asioita, kun ne niin kuin huolehtii, että äänentasot on niin kuin riittävät ja kamera on niin kuin vakaa ja ihan niin kuin perusasioita, niin niillä pääsee jo pitkälle. TikTok antaa enemmän anteeksi, jos siellä sit, niin kuin, vähän häröillään ja tehdään kaiken maailman niin kuin liikkuja. Aikaisemmin sanoin, että videon pituus voi olla 90 sekuntia, mutta optimipituus on itse asiassa 15-60 sekuntia. Eli tuohon haarukkaan kannattaa pyrkiä. Eli jos ei ole todella painavaa sanottavaa, niin mieluummin tosiaan pyrkii aina sen siihen alle minuuttiin tekemään. Jos on joku tosi kova vieras siinä videossa mukana, niin sitten se 1,5 minuuttia voi olla perusteltua. Ja samalla tavalla myös Instagramissa on trendejä, ja siihen liittyy vahvasti toi musiikki. Hashtagit on myös asia, mikä kannattaa muistaa. Eli samalla tavalla kuin tehdään muihinkin Instagramin julkaisuihin, niin muistetaan laittaa hashtagit myös sitten näihin reelseihin. Vuorovaikutus on tärkeää. Tuossa Ulfin videossa oli just tämä call to action, ja että tuu paikalle ja niin kuin herätetään se niin kuin, tavallaan, annetaan se viesti suoraan niin kuin, sinne niin kuin katsojalle, niin kannattaa muistaa tämä aina sitten myöskin siinä videon tehdessä. Myös säännöllinen julkaisutahti on tärkeää, ja ehkä mä nappaan tuosta viimeisenä myös tämän julkaisuajan tähän samaan nippuun, että on eri asia julkaista video aamu vaikka 8 kuin vaikka ilta 7. Meta ei tällä hetkellä julkaise mitään suositusaikoja julkaisulle, että milloin tavallaan seuraajat on tavallaan parhaiten tavoitettavissa, mutta voi niinku olettaa tälle maalaisjärjelläkin, että työpäivän jälkeen, kun ihmiset siirtyy koteihinsa ja vaikka esimerkiksi niinku 7 aikaa, niin on aika optimaalinen aika julkaista, kun kaikki on päivän askareet on tehty ja on aikaa hengähtää kotona, niin silloinhan sitä itsekin saattaa helposti selailla puhelinta. Ja tosiaan tekstitys on tosi tärkeää. Joidenkin arvioiden mukaan jopa 80% ihmisistä katsoo videon ilman musiikkia, esimerkiksi just bussissa, junassa ja muissa tilanteissa, missä ei voi olla äänet päällä, niin sillä saat myös sitoutettua sen ihmisen siihen videoon mukaan. Ja sitten tietenkin tuo musiikki, mitä tuossa nostin aikaisemminkin, niin samalla tavalla kuin TikTokissakin, niin Instagramissa tällä musiikilla on äärettömän iso merkitys. Mä nostin tähän muutaman tällaisen niin kuin työkalun, mitä käydään tuossa kohta läpi. Eli kun sä tässä vasemmalla on tämä Volume Controls-työkalu, jos sä valitset sun videon musiikkia, niin se automaattisesti aina
laittaa ton sun kameran ääninauhan ikään kuin nolliin, jolloin sulla ei kuulu sitä alkuperäistä ääntä ollenkaan. Se täytyy täältä aina käydä tätä volume controlsin kautta korjaamassa erikseen, jotta sä sitten saat sen sun äänen takaisin palautettua. Toki joissakin videoissa, missä ääni ei ole niin kuin tarkoitusta laittaa videoon, niin se saakin olla nollissa. Mutta jos siihen on tarkoitus ottaa sekä musiikkia että puhetta, niin silloin toi äänen taso pitää käydä tuolta erikseen nostamassa. Sitten käydään kohta tätä tekstitystyökalua läpi. Se on ehkä aavistuksen, sitä meni itsellekin hetki tavalla tajuta, mistä se löytyy, mutta käydään se kohta erikseen läpi. Sille tupsahtaa sitten tämmöisiä niin kuin violetteja ja palkkeja, ja ne lähtee tällä niin kuin peräkkäin kulkemaan niin paljon kuin niitä palkkeja tulee. Videon myös voi äänittää tämmöisen voice-overin, mikäli se on tarve, eli se on myös suosittu tapa tehdä reelsejä. Ja sitten samoin kuin esimerkiksi storeissa, niin myös reelseissä voi lisätä myös näitä kaikkia muita ominaisuuksia, eli on tietovisaa ja on kaikkia kellonaikaa ja muuta siellä, mitä voi sitten hyödyntää. Täällä on mun minnikoiran Instagram-tili taustalla. Ja täältä tosiaan niin valitaan toi Kela. Eli täällä on tosiaan julkaisutarina, Kela, live täällä alareunassa, niin valitaan Kela, ja sieltä sitten mä oon tänne valinnut Insta-reelsiin muutaman videon, ja tästä kun klikkaa valitse, niin mä saan niin monta videoa tästä, kun mä vaan haluan valita, niin mä lähden klikkaamaan, että tuosta järjestyksestä ottaa noin. Sitten mä otan sen, kun Alex tulee tuohon torille, vähän pullaa, ja sitten tuolta tämmöinen yleisö video, ja lopuksi tommonen, missä selvitellään, että saadaanko selfietä otettua vai ei. Ja tuolta tosiaan niin kuin voi näistä vanhoista klipeistä tehdä, toki voi sitten suoraan kamerallakin kuvata sen videon suoraan tässä Instagram-alustassa, mutta suosittelen lämpimästi, että kuvaa ne etukäteen ne klipit ja sitten pystyy tässä sitten niinku katsomaan, että mitkä oli ne parhaat otot, niin ei mene siihen tavallaan aikaa enää. Eli tässä kohtaa kannattaa jo itse asiassa valita se musiikki, koska siis sillä on tosi iso merkitys sen suhteen, että Instagram käyttää tekoälyä sen musiikin ja videon luomiseen. Eli se synkkaa sen musiikin toimimaan niiden klippien mukaan. Ja jos esimerkiksi tietty trendi toimii, vaikka tietty musiikkitrendi toimii tietyllä tavalla tietyissä videoissa, eli se alkaa niin kuin automaattisesti leikkaamaan näitä videota sen mukaan, miten se trendi toimii. Niin tämä on itse asiassa aika tärkeä osa tätä videon luontia, tämä musiikin valinta. Eli tässä kohtaa mä voisin täältä katsoa semmoinen kuin Golden Hour, taitaa toi. Otetaan vaikka tämä tästä. Noin. Ja nyt sitten mä pystyn katsomaan tästä, minkä kohdan mä haluan tästä musiikista. Se automaattisesti mulle esittää sitä niin kuin, tavallaan, se valitsee sieltä automaattisesti tietyn pätkän, että se olettaa, että tästä olisi hyvä niin kuin aloittaa tämä video. Mutta mä pystyn myös itse säätämään, että minkä kohdan mä haluan sitä videosta, musiikista. Samoin mä pystyn muokkaamaan näitä klippejä, eli vaikka se nyt automaattisesti mulle määrittää, että okei, nämä olisi ihan hyvät niin kuin pituudet näihin videoihin, mutta jos mä en ole tyytyväinen näihin pituuksiin, niin mä pystyn tästä liuuttamalla lyhentämään tai pidentämään klippiä. Mä pystyn myös tästä klipistä säätämään osiota, eli kun tämä koko klippi on esimerkiksi vaikka 5 sekuntia, niin se on sitä ottanut 3 sekuntia, niin mä pystyn tästä valitsemaan sitten, että minkä kohdan mä haluan tästä 5 sekunnin videosta. Mä pystyn myös jakamaan tämän klipin, eli keskeltä laittamaan kahtia, jolloin sitä syntyy 2 klippiä. Ja jos mä haluan käyttää vaikka tätä toista klippiä, vaikka jossain myöhemmässä osassa videota, niin silloin tämä on erittäin tehokas työkalu siihen. No, sitten me mennään tosi tärkeäseen osaan, eli me halutaan tekstittää tämä video. Ja tekstitys syntyy niin, että täältä klikataan teksti ja kirjoitetaan tähän, että presidentti ehdokkaamme Alexander
Stubb vierailemassa Rovaniemellä. Näin. No, sitten tämän pitäisi ajastaa tämän tekstityksen. Se nyt osasi sen ajastaa aika hyvin tähän alkuun, mutta jos me halutaan sen vaikka niin kuin tähän saakka tämän tekstityksen, niin sitten me jälleen venytetään sitä tekstitystä siihen asti, mihin me sitä halutaan. Ja kun näitä tekstityksiä tulee lisää, eli tänne tulee koko ajan uusia tekstityksiä paikalla, sankoin, joukoin, väkeä, niin silloin me lähdetään tästä vaan niin kuin peräkanavana laittamaan näitä tekstityksiä, jolloin sitten saadaan se koko video tekstitettyä. Ja toki niin kuin tällaisissa niin kuin tavallaan fiilisvideoissa tämän tekstityksen osuus ei ole kovin merkittävä. Se ei ole niin kuin välttämättä myöskään ehkä ideaali, mutta sitten aina kun on puhetta siinä niin kuin videossa, niin silloin ehdottomasti kannattaa sitten aina tekstitykset laittaa mukaan. Ja täällä on nyt se äänen voimakkuustäpä, mistä mä puhuin tuossa äsken. Eli nyt, kuten huomaatte, niin kameran ääni on nollissa, mutta jos me halutaan taustakohinaa vaikka mukaan, niin me täältä säädetään, että halutaan sitä mukaan, mutta ei ihan täydellä volyymilla. Ja voidaan ehkä vähän laskea sitten niin kuin musiikkia, jotta tuo tausta kuuluu. Näin ollen sitten niin kuin siihen saa sitä tunnelmamusiikkia, mutta pientä niin kuin tapahtuma-ääntä myös on mukana. Eli tässä alkaa olla jo semmoinen niin kuin perus niin kuin Reels oikeastaan kasassa, että täällä on niin kuin muutama klippi. Tämä on ehkä nyt snadisti alipituinen, eli 12 sekuntia, eli kannattaa pyrkiä siihen 15 sekuntiin. Mutta sieltä löytyy tekstitystä, siellä on musiikki ja äänentasot on korjattu niin, että taustalta oleva ääni kuuluu mukana. Tähän saa myös sitten tietty kaikkia suodattimia ja muita tämmöisiä filtreitä, mutta niitä en suosittele käytettävän, ellei ole jotain perusteltua syytä, vaikka jonain hupipäivänä käyttää jotain, esimerkiksi vaikka Halloween tai muu tämmöinen päivä, niin silloin ehkä voisi harkita tämmöistä käytettävän, mutta muussa tapauksessa ehkä tyytyisin ihan tämmöiseen niin kuin alkuperäiseen. Joo, ja sitten oikeastaan mennään vaan eteenpäin ja julkaistaan tämä. Ja täällä voi sitten vielä valita tälle videolle kansikuvan, ja sen voi valita joko tästä kameran rullalta, eli vaikka tästä, valitaan tästä hauska kohta, ja täältä voi vielä määrittää, että minkä kohdan tästä kansikuvasta sä haluat tuohon Instagramin gridiin, eli mikä tulee näkyviin sinne omaan profiiliin. Niin tätä voi vähän liuuttaa tässä, eli se vähän niin kuin tekee siistimmän näköisen siitä, jos vaikka toi jäisi puoleksi tuohon, niin se jäisi vähän rumaksi siihen, niin sitä voi tosiaan täällä vielä niin kuin, hioa, jotta se näkyy mahdollisimman optimaalisesti. Tai sitten voi oman kameran rullasta käydä sen sitten niin kuin valitsemassa. Molempi parempi, mutta jos teette tämmöisiä niin kuin videoita paljon, niin myös ne kansikuvat on ihan hyvä tehdä, että jos on vaikka esimerkiksi vaikka videosarja, missä toistuu sama asia, ja eri ihmiset käy puhumassa, niin siihen voi tehdä sen kansikuvan, missä lukee, että tänään vieraana tämä ja tämä henkilö. Niin silloin tavallaan se kansikuva kertoo jo paljon, että tästä sarjasta on kyse ja tämä ihminen on siellä vielä. Tähän tosiaan kuvateksti ja sitten ne hashtagit, ja täältä pystyy sitten lisäämään sen rinnakkaistekijän, jos esimerkiksi haluatte sitten jonkun jakaa ristiin jonkun henkilön kanssa tämän videon, ja siinä voi myös täkätä muita ihmisiä sen rinnakkaistekijän lisäksi. Ja tämä automaattisesti jakaa tuonne syötteeseen. Se on toki suotavaa. Jos ette halua sitä sinne syötteeseen, niin se näkyy ainoastaan sieltä Reels-osiosta siellä Instagramin profiilista. Ja sen jälkeen tosiaan voitte klikata vaan jaa, niin se on oikeastaan näinkin yksinkertainen loppupeleissä.